No niin, hyvät kansalaiset. Mä aion nyt kertoa siitä, miten maailma luotiin. Mun nimi on Saatana. Mua avustaa tässä speakissä tänään tämmönen tyyppi, joka puhuu näin. No niin, jätkät, mä kerron teille nyt siitä, että Saatanan kanssa yhdessä, että miten maailma luotiin. Että aina väliin, kun Saatana lähtee ihan väärille teille, niin mä saatan sit repästä siitä talutushihnasta ja sit vetää se uudestaan tähän niinku asiaan. Että varautukaa siihen, että mä aina väliin keskeytän Saatanan puheen, mutta Saatana, jatka vaan. No hyvä on. Ensinnäkin lähdetään siitä liikenteeseen, että kun maailma luotiin, niin on monenlaisia arvioita, että miten maailma on tapahtunut. On ne idiotit, jotka sanoo, että maailma syntyi alkuräjähdyksestä. Ei vittu, mitä idiootteja. Just silleen, että no vittu, sä synnyit siitä, kun sun faija laukesi sun mutsin sisään. Sit sä kuvittelet, että koko maailmankaikkeus syntyi silleen. Voi vittu, mitä idiootin päättelyä. Ei saatana. Haha, ei vittu. No, ei se vittu niin syntynyt. Ja sitten on se jengi, jotka uskoo siihen, mitä Raamatussa sanotaan. Että Jumala loi sen maailman. No eihän se niinkään vittu mennyt. Kattokaa nyt sitä. Miten vittu se olisi joku Jumala luonut? Mitä helvettiä? Että oottekin vitu idiootteja. Ei saatana. No, mennään asiaan. Aikojen alussa Jumala oli kyllä olemassa, mutta Jumala istui semmoisessa temppelissä. Istui siellä temppelissä. Sellainen valtikka kädessä siellä. Jumala oli siellä valtikka kädessä, vaikka Jumalasta ei vittu mitään kuvia tehdä. Vittu. Niin Jumala oli siellä, istuskeli siellä temppelissään. Pilven päällä istuskeli. No, Jumala siellä fantasioi täydellisestä planeetasta, jonne hän muuttaisi. Jumalalla oli sellainen pieni saareke, keskellä ei mitään. Siellä oli hieno temppeli, jossa Jumala istuskeli. Mutta Jumalalla oli aika vitun tylsää. Ja sitten oli silleen, että no vittu, olisi se kyllä siistiä vähän jotain muutakin nähdä. Joten Jumala ajatteli, että mitä jos olisi sellainen planeetta, jossa olisi sellaisia sinisiä alientyttöjä ihan vitusti, ja siellä olisi vaan niitä sinisiä alientyttöjä, se olisi ihan vitu täydellinen planeetta, sinne mä muutan. Siinä vaiheessa, kun Jumala siellä mietiskeli ääneen, totta kai, koska Jumala mietti aina ääneen asioita, niin kun Jumala mietti aina ääneen asioita siellä, niin minä astuin sitten Jumalan temppeliin ja kysyin Jumalalta, että mitä vittua sä täällä oikein ajattelet. Sitten Jumala sanoi minulle, että minä ajattelen täällä sitä, minkälainen olisi täydellinen planeetta. Minä visioin sellaisesta. Siellä olisi sinisiä alientyttöjä ja kaikki olisi ihanaa. Se olisi paratiisi, vittu. Ja minä sitten siinä sanoin Jumalalle, että mitä vittua, tuoko olisi muka paratiisi, mitä helvettiä. Olet sä ihan sekaisin, sekin kusipää Jumala. Ja Jumala sitten oli siinä, totta vitussa, se olisi täydellinen planeetta. Mene siinä sarvipää kusipää sitä nyt vittuun. Ja minä siinä sarvinen, niin oli sitten siinä ja sanoin, että Jumala, mitä jos minä loisin maailman. Ja Jumala sitten siinä sanoi, että siitä ei tulisi kyllä mitään hyvää. Mutta anna mennä. Ihan sama. Mua ei kiinnosta. Mä teen sen mun oman planeetan, jonne mä meen. Ja siellä on sinisiä alientyttöjä. Ok. Saatana, kuulostaa hyvältä tähän mennessä. Ihan pakko keskeyttää sut ja kysyä sut siitä, että kun Jumala halusi siis luoda ton planeetan, jos on sinisiä alientyttöjä, ja sä et halunnut luoda sitä, ja sä oot siis kaiken tämän takan. Että kysymys ei ollut alkuräjähdyksestä. No ei vitussa ollut alkuräjähdyksestä kysyä, että ketkä vitu idiootit uskoo johonkin alkuräjähdykseen? Mitä vittua? Ihan vitu 80-luku, mitä vittua? Tää on niinku nykyaikaa. Uskokaa tai en tiedä mitä käy, jos et usko. Ok, Jumala, eikö siis, saatana, menee termit jo sekaisin saatana sun kanssa, niin, saatana, mä haluan kysyä sulta nyt sitten, että kun sä loit tämän maailman, niin mitä sulla oli oikein mielessä? No, mä jatkan mun tarinaa.
mä olin siinä temppelissä. Ja mä menin siihen temppelin reunalle ja hyppäsin siitä vittu alas. Mulla oli semmoset isot siivet siinä. Mä olin aika vitun lihaksikas demoni. Mulla oli isot sarvet ja isot siivet. Saatan, semmoset mustat siivet. Lensin siitä sinne tyhjyyteen ja huusin Jumalalle, että nyt vittu, mä näen sen sun planeetan, minkä sä loit äsken. Siellä on ne siniset alien tytöt. Mä zoomasin mun superkatseella sinne. Mä näin ne siniset alien tytöt siellä ja mä olin silleen, no ok, no toi on sit Jumalan versio siitä, mikä on olemassa ollut. No mä ajattelin, että mä teen ihan erilaisen ja sitten syntyy planeettamaa. Mä ajattelin silleen, että vittu, mä haluun tehdä kansan, jonka mä orjuutan. Ja mä orjuutan sen niin, että mä annan niille vitusti mielihyvää siitä, että ne lisääntyy. Ja sitten kun ne lisääntyy, niin sitten mä orjuutan niiden kaikki lapset. Mä pistän ne töihin mua varten. Mä rakennutan itselleni pyramideja, valtateitä, kaupunkeja, pyhäkköjä, pankkeja, ilotaloja, kaikkea. Mä rakennutan itselleni kaiken. Kaiken, mä haluan kaiken. Joten mä rakennutin itselleni kaiken. Ja siellä minä olin, kaikkien niiden ihmisten silmien takana, kaiken sen ajan. He eivät tajunneet mitään, luulivat olevansa vapaita, mutta eivät olleet. Minä olin kaiken takana, kuitenkin. Ja sitten oli niitä muutamia ihmisiä, kuten sinä, totuusetsivä. Niin, mitä? Muutamia ihmisiä, kuten minä? Niitä muutamia ihmisiä, kuten sinä. Niitä ihmisiä, jotka tajusivat sen, minkälainen oli Jumalan suunnitelma siinä alussa. Ja tämä on sellaista tietoa, jota ei kyllä pitäisi saatana valtaväestölle kertoa, mutta mä kerron sen silti. Se on sellainen juttu, että jos te seuraatte sitä, miten totuusetsivä elää, niin te pääsette Jumalan keksimälle planeetalle, jossa on vitusti sinisiä alien tyttöjä ja yksi Jumala. Ja sille. Ja te olette se Jumala sitten. Ja teillä tulee olla ihan vitu ihanaa. Saatana lupa teiltä. Ok. Saatana, kuulostaa ihan hyvältä. Sä siis loit tämän maan. Joo, mä loin tämän maan. Saatana, tämä maailma, minkä sä loit, niin mä en ole ihan tyytyväinen tähän. No et kai sä vittu oot tähän ihan vittu tyytyväinen, kun sä elät ihan tätä maailmaa vastaan. Sähän vaan solit tämän maailman kanssa käytännössä. Vittu. Joo, mä sodin tämän maailman kanssa. Saatana. Mun on ihan pakko kysyä sulta siitä, että keksit sä verotuksen? No totta vitussa keksin verotuksen. No totta vitussahan. Sehän on ihan vitu hyvä keksintö. Voi käytännössä vaan loisia ja keksii tarinoit ja sitten ihmiset vaan tuovat sulle viinirypäleitä siemoisella lautasella. Saatanahan sen keksi, totta vitussa. Ai vitsi, saatana. Sä oot kyllä fiksu mies, kun sä keksit verotuksen mikä oli sen lopullinen idea käytännössä, kun sä keksit verotuksen? No se on se, että kun aikojen lopussa tulee sellainen valtio kuin Suomi. Ja Suomessa on sellainen juttu kuin Kela. Minä keksin käytännössä Kelan, koska minä olen kova kelaamaan asioita. Jumalakin oli kova kelaamaan asioita, mutta Jumala ei kelaamisessaan päässyt niin syvälle pimeyteen kuin minä. Minä kelasin paljon pimeämpiä juttuja kuin Jumala. Jumala kuvitteli vaan niitä sinisiä alien tyttöjä, ja siellä oli vitu ihanaa. Mutta mun fantasiat sen sijaan oli ihan vitun erilaisia. Ja ne fantasiat, mitä mä fantasioin, niin käytännössä te näette, minkälaisia ne on. Ne olisi tällaisia, että mä orjuutan kaikki, ja sitten mä piiskaan kaikkia, ja sitten te rakennatte mulle pyramideja, kaupunkeja, valtateitä, kaikenlaista. Ja mä olin diktaattori. Joo, saatana, kuulostaa vitu siistiltä. Eli sä keksit siis Kelan. No joo, mä keksin Kelan, totta vitussa. Se oli aika helppoa. Oli ne kaikki paska roskajengi, joka piti jotenkin saada, kun ne oli vähän hankalia tyyppejä. Meidän piti jotenkin elättää ne kuitenkin. Sen takia mä keksin Kelan. Okei, sä keksit siis Kelan. Mikä oli se tarkoitus niin siinä loppujen lopuksi, kun sä keksit Kelan? No totta vitussa, se tarkoitus oli se, että mä halusin laittaa teidät kelaamaan. Tämä oli semmoinen juttu, minkä Jumala sanoi, niin tämä oli se juttu, minkä Jumala ehdotti.
Että tehdään semmoinen järjestelmä. Kun kuitenkin siinä kävi silleen, että mä tarkkailin tätä planeettaa, mutta sitten jossain vaiheessa mä olin silleen, että ei vittu, tää ei mene oikein hyvin. Tää ei mene oikein hyvin tää mun suunnitelma. Ja mä lähdin takaisin taivaaseen siinä vaiheessa. Jumala oli siinä vaiheessa jo muuttanut sille sen alien tyttöplaneetalle. Ja mä menin sinne. Ja ne alien tytöt oli vähän eri ihmeissä, että mikä vittu toi sarvipäinen demoni on, jolla on noi siivet. Mitä vittua. Ja mä sitten sanoin niille, että ei mitään hätä, tyttöset. Ja sitten Jumala sanoi, että ei mitään hätä, se on vain paholainen. No, siinä me pidettiin sitten pienet teekestit Jumalan kanssa. Pidettiin pienet teekestit siinä sitten Jumalan kanssa. Istuskeltiin siinä ja visioitiin. Ja mä sanoin sille siis sitten, että tuo planeetta, minkä mä loin, niin siellä on ihan vitullisia ongelmia. Siellä on vitullisia ongelmia. Siis esimerkiksi alkoholismi. Ihan vitullinen ongelma. Mitä me tehdään? Mitä me teemme? Ja sitten Jumala oli siinä silleen, että no vittu, että se on sun planeetta, minkä sä loit. Joten pidä siitä vittu huolta itse. Sitten mä olin silleen, että no mitä vittua me tehdään siellä? Ei, mitä vittua sille pitäisi tehdä? Ei, en mä keksi. Jumala oli silleen, että no vittu, sä oot keksinyt sen rahajärjestelmän. Tee sellainen järjestelmä, jolla sä keräät sitä rahaa niin paljon, että sä voit sit antaa sitä niille saatanan alkoholisteille. Ja sit mä olin silleen, ei vittu, vitu hyvä idea. No mut mitä hyötyä siitä olisi? Ja sit Jumala oli silleen, että no sä tiedät ne jengit, sä tiedät ne tyypit, jotka on niitä, jotka ei halua esim. Tehdä töitä. Meidän pitää keksiä niille jotain töitä. Mitä ne vois tehdä? Ja sit saatana, minä sanoin sitten Jumalalle siinä vaiheessa, että mitä jos me laitettais ne kelaamaan asioita? Jumala oli silleen, ei vittu. Ei vittu. Ei vittu. Mut sitten niistä tulisi melkein niinku me. Ja sit siinä vaiheessa, kun Jumala sanoi sen, että niistä tulisi samanlaisia kuin me. Eli niistä tulisi niinku Jumala ja saatana. Niin siinä vaiheessa mä olin silleen, ei vittu. Jumala, toi oli paras idea ikinä. Ja mä menin. Mä lähdin. Mä jätin siniset alien tytöt taakseni. Ja mä lähdin sinne maapallolle takaisin. Siinä vaiheessa, kun mä lähdin maapallolle... Saatana, mä keskeytäisin ihan hetkeksi. Tää kuulostaa tosi hyvältä. Sä keksit Kelan ja Jumala sanoi sulle, että se syntyi käytännössä sen takia, että ihmiset rupes... Että oli ne tyypit, jotka ei halunnut tehdä töitä. Ja niitä piti ruveta Kelaa asioita vai? Joo, niissä oli se ongelma niissä tyypeissä, jotka ei tehnyt töitä, että ne ei kelannut oikea asioita. Ne tyypit, jotka tekee töitä, eihän ne vittu mitään kelaa. Mut se on ongelma, jos nekin tyypit, jotka ei tee töitä, niin nekään ei kelaa. Eihän meidän yhteiskunnassa siitä kukaan kelaa. Mun planeetta oli siinä mielessä vähän ongelmallinen, toisin kuin Jumalan planeetta. Jumalan planeetta, kaikki ne alientyytöt oli ihan vitu kovia kela-asioita. Ja sit Jumala itsekin oli ihan vitu kova kela-asioita. Ja keksi vitus tarinoita vaan koko ajan. Mut käytännössä siis, kukaan ei kelannut mitään siellä planeetalla. Niin sen jälkeen, totta kai vitussa mun piti keksiä sellainen järjestelmä, joka pisti ne pienen prosentin, jotka ei halunnut tehdä töitä, pisti ne kelaa. Ok, Jumala, eikö siis saatana, sä pistit ne kelaa. Sä pistit ne totta vie kelaan, Saatana, sä oot kyllä vittu fiksu mies, kun sä pistit ne kelaamaan mut mitä sit tapahtuu? Eihän se tarina tohon loppunut. No ei vitussa loppunut. Tässä tuli semmonen ongelma, että sit kuoli se työpäästö. Ja ne oli silleen, että vituloiset, että mitä te oikein, te siellä oikein, saatana, mun verovitun rahoilla, saatana, kelaatte vaan asioita, että vittu, että tulkaa tänne vitun töihin, että saatana, että elättäkää itteni vitun looserit. Ja silleen. Ja sit mä olin siinä kahden tulen välissä vähän silleen, että voi saatana, että nyt ne työidiotit suuttu noille tyypeille, jotka sanoo, että niitä pitäisi vaan kelaa. Että voi vittu. Et se oli vähän hankala tilanne sit siinä. Ja sit jossain vaiheessa sit oli se jengi, joka kelasi asioita siellä ja niitä oli niinku muutamia tyyppejä, jotka sit sieltä nousi niinku maailman herruuteen, niinku esimerkiksi Suomessa tämmönen herrasmies kuin esimerkiksi Satanova nousi sit maailman herruuteen siinä vaiheessa.
sen ansiosta, että hän kelasi asioita. Kela tuotti vitus tulosta. Mutta satanavasta huolimatta Suomen valtio ei lähtenyt nousuun, eikä muutosta tapahtunut. Oli vaan edelleen se valtaväestö, joka vaan valitti siitä, että vittu, noi tyypit vaan loi sitä. No, siinä vaiheessa oli pakko luoda uusi organismi, uusi hypersupersotilas, nimeltä Totuusetsivä. Ja Totuusetsivä sitten nousi sieltä Kelan rivistöstä sinne ylimpään rivistöön Kelan hierarkiassa. Ja päätti, että nyt on kelattu ihan vitun tarpeeksi. Nyt noi saatanen idiotit saa kuulla, mitä ne. Nyt noi idiotit saa vittu maistaa omaa lääkettään. Vitun idiotit. Ja sitten kun Totuusetsivä nousi sinne, niin sitten oli se valtaväestö siinä. Ja valtaväestö sanoi, että vittu mikä luuseri. Että vaan kelannut asioita. Että mitä vittua. Että eihän toi jätkä edes tuota mitään. Ja sitten Totuusetsivä sitten kun hän oli noussut sinne Kelan yläportaalle, niin sanoi sieltä valtaväestölle, että kuulkaas valtaväestö, mä tarvitsen 20 000. Jos mä saan 20 000 euroa nyt tai seuraavan 2 kuukauden aikana, niin mä nostan Suomen bruttokansantuotteen 10-kertaiseksi. Ja valtaväestö oli sillä, että ei vittu, sehän kuulostaa vitu hyvältä. Annetaan sille rahaa. Ja sitten sen jälkeen valtaväestö antoi Totuusetsivälle ihan vitusti rahaa. Saatana, kuulostaa hyvältä. Mutta toi tarina, niin mä en tiedä, onko toi ihan totta. Ja sitten toiseksi se, että siinä syntyi ongelmia siis kuitenkin sitten, että vaikka Totuusetsivän kaltainen niin kuin Kelan yläportaan diktaattori sitten nousi niin kuin sieltä, niin siitä huolimatta ne ihmiset oli siis silleen, että vittu mikä loinen vai? No joo, ne oli silti silleen. No voi vitsi, osaatko sanoa, mistä se sitten johtui, että ne oli silti silleen? Mistä se sitten johtui? Että eikö Totuus, että sillä sitten tuottanut tarpeeksi tulosta tai jotain? No ei, ne oli silti siltä mieltä, että ei tosta jatkaista mitään saada aikaiseksi. Toihan paskaa. Sen pitäisi jahtaa mieluummin jotain mersu ja pillu. Ok, eli ne oli siis eri mieltä. Osaatko sanoa, mitä Totuusetsivä siinä vaiheessa teki, kun joku heitti tuolla ja sit, niinku siinä tilanteessa, että Totuusetsivä oli semmoinen sosiaalipummi ja muut. Mitäs Totuusetsivä sitten siinä vaiheessa sanoi niille, jotka sanoi siitä sosiaalipummiksi? No se, mitä Totuusetsivä sanoi, niin oli aika rankkaa tekstiä, mutta kyllä mä kerron sen silti. Totuusetsivä sanoi näin, että kuulkaas nyt kansalaiset. Minä olen noussut nyt tänne Kelan ylimmälle portaalle. Olen saavuttanut Kelan ultimate diktatuurilevelin. En ole kovinkaan rikas siitä huolimatta. No, mutta kuitenkin mennään eteenpäin. Se syy, miksi minä loisin teidän verovitun rahoillani, se johtuu siitä, että oikeastaanhan minä vihaan teitä aika vitun kovasti. Nimeni tosiasiassa edustan sellaista rotua kuin veroleijona. Veroleijona syö vain verorahoja. Veroleijona, jos hän menisi töihin ja söisi niitä rahoja, joita töistä tulee, niin hän kuolisi. Hän on käytännössä niin kuin vampyyri. Hän on tullut syömään teidät elävältä. Veroleijona, eli Totuusetsivä, on Suomen ja koko maailman ruokakunnan ylinpiste. Hän syö teidän verorahojanne. Siis totuus, että se vaan tullut syömään Suomen kansan ja Suomen verorahat niin kuin elävältä vai mitä? Joo, Totuus, että se tekee niin, koska kun Totuus, että se syö Suomen verorahoja, hän sijoittaa ne hyvin fiksusti. Hän sijoittaa ne hyvin fiksusti, hyvin fiksuihin asioihin. Esimerkiksi siihen,
että totuusetsi vaan selvittänyt, mitä maailmankaikkeuden alussa tapahtui. Kumpi loi maailman, oliko se saatana vai Jumala? Totuusetsi vaan tehnyt työtä, jolla on maailman historian kannalta äärimmäisen suuri merkitys. Joo, aika siistiä. Mutta silti sä sanoit, että silti kansa oli sitä mieltä, että totuusetsi vaan on luuseri ja loinen. No joo, ne oli silti sitä mieltä. Ei ne tajunnut, että se on veroleijona. Voi paska, ne ei tajunnut, että totuus, että se on veroleijona ja ruokakunnan ja kaiken tämmöisen korkean piste. Korkean piste, mitä ne sitten ajatteli totuusetsivästä? No ne oli silleen, että no toi tyyppi vaan elostelee, ja elostelee on joku vitun narsisti, kun ne oli joskus lukenut semmoisesta psykiatrian, tai ne oli joskus kuullut semmoisen termin kuin narsisti. Ja sitten ne oli silleen, no toi tyyppi on takula narsisti. Joo, ne siis leimas totuus etsivän narsistiksi, ok. No se on käytännössä aika helppo tapa päästä ongelmallisista tyypeistä eroon. Sanotaan, että ne on narsisteja, hulluja, kusipäät, ja sit vaan ammutaan ne, eiks niin? mitä valtaväestö sitten niinku teki totuus etsivän, kun totuus etsivän vaan söi verorahoi ja eli vaan verorahoja ja sitten sijoitti ne vitu fiksusti, sijoitti ne ihan vitu fiksusti, fiksummin kuin ehkä kukaan suomalainen. Ja silleen, mitä sitten niinku tapahtui sen jälkeen? No sitten eduskunnassa tapahtui semmoinen juttu, kun mä loin kanssa eduskunnan siinä vaiheessa, tai siis loin eduskunnan siinä vaiheessa, kun oli kulunut siitä aikojen alusta tai siitä planeetan alusta jonkun aikaa. Kun avaruus on käytännössä illuusio, on olemassa vain kaksi planeettaa maailmankaikkeudessa. Toinen on Jumalan planeetta, jossa on sinisiä alien tyttöjä, jonne totuusetsivän kaltaiset miehet päätyvät sitten, kun he kuolevat. Ja sitten on maapalloplaneetta, johon sellaiset ihmiset kuin verorahojen maksajat sitten päätyvät uudestaan kiertoon ja joutuvat maksamaan vielä uudestaan verorahoja sitten taas totuusetsivän kaltaisille ihmisille. Joo, siis... Siis sä meinaat sitä, että ne tyypit, jotka maksaa verorahoja, niin ne joutuu vaan maksamaan niitä semmoisessa ikuisessa kierteessä, koska ne ei tajua, että niitä pitäisi elää totuus, että se on kaltainen elämä, että ne vois päästä Jumalan planeetalle, jos kaikki on ihanaa, jossa on pelkkiä sinisiä alien tyttöjä vai? Joo, ne ei tajua sitä. Mut se on aika vaikea juttu tajua muutenkin ja silleen. Mutta tosiaan sua kysyit siitä, että mitä sen jälkeen kävi. Että mitä sen jälkeen oikein kävi. No käytännössä kävi silleen, että oli semmonen juttu kuin oikeisto. Mä en tiedä, tiedätkö siitä. No en mä tiedä. No en. No oikeisto oli semmonen juttu. Ne oli silleen, että no vittu, noi tyypit, jotka vaan kelaa, ei me tarvita niitä. Että me osataan kyllä ohjata tätä yhteiskuntaa ajattelemattakin. Että vittu, että känni päälle ja ratti, ihan vittu sama. Joo, tommosia, joo, kyllä mä nyt varmaan tajun, mikä on oikeisto. Että känni päälle ja ratti, ei me mitään ajattelijoita tarvita, ok, semmonenhan se on. No joo, sellainenhan se vittu on. Tää oikeisto sitten ajatteli silleen, suuressa viisaudessaan, että ei me mitään vitun ajattelua tarvita. Että ihan sama, lakkautetaan se vitun kela. Ja sitten sen jälkeen totuusetsivä menetti sen rahat. Ja hän ei ollutkaan enää ruokakunnan korkein piste. Hän oli kyllä hän kyllä nousi siitä sitten muissa mielessä vielä korkeammalle, mutta ruokakunnan edustajana hän vajosi melkein pohjiin asti. Ja siinä vaiheessa totuusetsivältä tippui painoa melkein 20 kiloa. No, ainakin 15 kiloa. Totuusetsivä oli ihan luuta ja nahkaa siinä vaiheessa. Joo, totuusetsivä oli ihan luuta ja nahkaa siinä vaiheessa. Kenen syytä tämä käytännössä oli, että totuusetsivä oli ihan luuta ja nahkaa? No käytännössähän se oli vittu sen oikeiston syytä. Vittu. Mitä totuusetsivä sitten niinku halusi tehdä niille tyypeille, jotka aiheutti sille sen, että siitä tuli ihan luuta ja nahkaa käytännössä? Mitä totuusetsivä olisi halunnut tehdä niille tyypeille? No, totuusetsivä ajatteli silleen, että tämä on varmaan jotain karvaa. Luultavasti mä oon tehnyt jotain pahaa, mutta hän oli kuitenkin sitä mieltä, että kun minulle nyt tehtiin näin,
Niin, minäpä pistän semmoisen systeemin aikaiseksi, että noi saatanan kusipäät, jotka mulle aiheutti melkein nälkäkuoleman, niin ne kyllä saa saatana nähdä vielä nälkä. Vittu. Joo, totuus etsivä halus siis kostaa. No totta vitussa totuus halus, etsivä halus kostaa niille vitun kusipäille, jotka häiritsi sen ajattelua. Vittu, ja ajatteli silleen, että me ei me tarvita mitään ajattelijoita tässä yhteiskunnassa. Totuus etsivä halus kostaa niille, ja totta vitussa halus. Miten totuus etsivä sitten aiko kostaa niille? No en tiedä, miten se aiko kostaa niille, mutta kyllä totuus etsivä jotain siinä sitten keksi. Mitä se sitten keksi? No, se teki semmoisen YouTube-kanavan, ja siinä se puhui oikeistosta. Ja siitä, miten oikeisto on perseestä, ja miten vasemmisto on perseestä myös, ja miten kaikki on perseestä, ja miten ajattelua ei tueta Suomessa. Mitä sen jälkeen kävi? No sitten oli sellainen ajattelijoiden organisaatio. Suuri organisaatio. Suuri. Totuusetsivä teki sellaisen videon kuin keskustelen saatanan kanssa. Totuusetsivä keskusteli saatanan kanssa ja otti sillä videolla yhteyttä tähän organisaatioon. Nimetön organisaatio, josta sinä et ymmärtäisi kuitenkaan mitään, koska ajattelet niin mustavalkoisesti. Hän sanoi nimettömälle organisaatiolle, että minä tarvitsen 20 000 euroa totuusetsivän kehittämiseen. Hän sanoi sen hyvin selvästi, 20 000 euroa, niin minä kehitän totuusetsivää seuraavat 4 vuotta. Joo, totuusetsivä siis teki tuollaisen jutun. 20 000 ja 4 vuotta kehittäisi totuusetsivää sitten sillä. Kuulostaa hyvältä jutulta. Mitä sen jälkeen kävi? No, totuusetsivä sai rahat ja alkoi taas kehittää sitä. Ja sitten hänen ei tarvinnut enää parjata niitä vitun oikeistolaisia, koska kyllähän me tiedetään, että ne on ihan vitun typeriä. Mutta joka tapauksessa, vaikka ne on ihan vitun typeriä ja ei ymmärrä sitä, että ei me nyt saatana vittu sitä autoa ajeta kännissä, eikä me saatana vittu yhteiskuntana mihinkään päästä, jos meillä ei ole ajattelijoita, niin siitä huolimatta. Totuusetsivä sitten ajatteli sillä, että mä kuitenkin luotan tähän yhteiskuntaan sen verran, että täällä on varmaan ajattelijoitakin saatana. Niin, ehkä kun täällä on niitä ajattelijoita, niin ehkä se organisaatio nyt sitten löytää mut. Ja sitten loppujen lopuksi organisaatio löysi totuusetsivän ja antoi hänelle 20 000 euroa. Ja totuusetsivä alkoi taas kehittää totuusetsivän ajattelua. Ja kun totuusetsivä sai 20 000 euroa, hänen ruokavalionsa kehittyi myös huomattavasti siitä. Hänen ei tarvinnut syödä enää pelkkää riisiä. Joo. Eli siis totuus, että se vaan käytännössä sun luomus, siis sä tulit, sä jumaloi planeeta, jossa oli pelkkiä sinisiä alientyttöjä, sä tulit maapallolle, sä loit periaatteessa oikeistoa ja sä loit totuus, että se vaan, sä loit kaiken tämän, mitä on ja silleen, ja sä oot kaiken tämän paskan takana, mitä meikäkin on tässä joutunut vittu nyt kestämään ja kaikkea muuta, niin mitä sä käytännössä haluat nyt sanoa niinku? Et mitä sä käytännössä nyt haluat sanoa? No mä haluan sanoa se, että ne tyypit, jotka on aiheuttanut totuusetsivällä sen kärsimyksen, mitä se on kokenut, niin kyllä sitten, kun karma teitä perseeseen puree, niin sitten te mietitte, että ai vitsi, sitä totuusetsivää olisi kyllä kannattanut tukea sillä vitun 20 tonnilla. Voi vittu! Nyt kun mä saatana oon tässä pakkasessa, ilman sitä mun 100 000 mersua, ja ilman mun kartanoa, ja ilman mun naista, ja ilman rahaa, ilman ruokaa, ja vittu on saatanan kylmä, niin voi vittu, olis se kyllä ollut hyvä, että olisi ollut semmosia totuusetsivän kaltaisia ihmisiä meidän maailmassa. Voi vittu, eihän meillä ole mitään toivoa enää. No joo, se olisi kyllä hyvä juttu, jos niille tyypille kävisi niin sais sitten testata sitä, minkälaista on olla totuusetsivä. Mutta nyt kun olemme lytänneet oikeiston ja sitten heidän päätöksensä ja sitten sen, että miten ajetaan kännissä sitä veton autoa silleen, niin kuin ihan niin kuin, että ei sitä nyt silleen ajeta, niin kuin, että kyllä siinä vähän ajatusta pitää olla takana. Niin nyt kun me ollaan lytätty noi kaikki jutut, niin kerro lisää, mitä sitten tapahtui, kun tämä organisaatio käytännössä nosti totuusetsivän jälleen niin kuin
yhteiskunnan niinku tasolle. No, kun totusetsivä palasi periaatteessa helvetistä. Totusetsivä, kun hän oli menettänyt ruumiin painoaan, hän oli muutenkin aika vitu slimi ja fitti ja muutenkin aika vitu hotti tyyppi, niin siinä vaiheessa, kun hän menetti ruumiin painoaan aika paljon, niin siinä vaiheessa hän oli aika vitu, vaikka vitullisia, vitunkovia sellaisia spirituaalisia kokemuksia. Ja hän kävi kuoleman ja elämän rajamailla. Siellä hän tapasi minut. Hän tuli sanomaan minulle, että vittu saatana, että viittisit sä oikeasti nyt antaa mulle sitä ruokaa, että kato nyt noita tyyppejä, on noin kartanot, ja sä täällä saatana potkit mua päähän. Sä tulit mun luokse totuusetsivä. Joo, mä tulin sun luokse siinä vaiheessa, ja mä sanoin sulle ihan suoraan, että vittu, sä oot aika perseestä, kun sä kohtelet mua näin, vitun kusipää. Että etkö sä tiedä, että sellaisia ihmisiä, jotka seuraavat Jumalan polkua, niin ei vittu kohdella noin. Että tiedätkö, minkälainen synti on kohdella totuusetsivän kaltaista ihmistä silleen, kun totuusetsivä on kohdeltu? Niin, en vittu tiedä sitä, mutta he ovatkin syntisiä ja kusipäitä. Ok, no mennään eteenpäin. Siinä vaiheessa, kun sä tulit mun luokse ja sitten sä olit vähän niin kuin elämän ja kuoleman välimaastossa, niin siinä vaiheessa mä laitoin rattaat pyörimään tässä yhteiskunnassa sellaiseen suuntaan. Mä tein sellaisia liikkeitä, jotka sitten loppujen lopuksi johtivat siihen, että nimetön organisaatio lahjoitti sinulle 20 000 euroa. Joo, toi nimetön organisaatio, kun se lahjoitti totuusetsivälle 20 000 euroa, niin mitä sä haluat niinku käytännössä niinku kertoa niinku tästä asiasta silleen niinku ehkä lisää? No, sanotaanko näin, että Kela, jos meillä ei ole Kelaa. Mä loin Kelan sen takia tähän maapallolle, että meillä olisi ihmisiä, jotka ajattelis. Sit oli se valtaväestö, jotka oli silleen, että ei me tarvita niitä, jotka ajattelee. Me kyllä tiedetään, mihin meidän pitää mennä, vaikka meillä ei olisi edes saatana kynttilää tai saatana, vaikka meillä ei ole kynttilää eikä vittu lyhtyä eikä mitään. Meillä ei ole mitään suunnan näyttäjää missään suunnassa, mutta kyllä me vittu löydetään itsekin sinne, mihin me ollaan menossa. Ja siinähän se kansavittu oli väärässä. Vaikka olenkin saatana ja pimeytenhän minä kaikki haluaisin ajaa, niin silti on aina näitä saatanan kusipäitä, niin kuin totuusetsivä, jotka ovat silleen, että vittu, minähän etsin sen saatanan valon tästä maailmasta, vaikka henki menis. Ja henkihän siinä vittu meinas mennäkin. No, ok. Niin, se siinä tosiaan kävi noin. Ja sit silleen, mitä totuusetsivä ajatteli sit sen jälkeen, kun hän sai 20 000 nimettömältä organisaatiolta? No, totuusetsivä ajatteli siinä sitten sen jälkeen, että tässä maailmassa on oltava ihmisiä, jotka seuraavat Jumalaa ja jotka haluavat edistää ajattelua tässä maailmassa. Ajattelullehan sinänsä on aika hankala laittaa hintaa. Se ei ole niin kuin 100 tonnin mersu. 100 tonnin mersun saaminen. Vaatiiko se ajattelua? No ehkä se vaatii, mutta 100 tonnin mersu, se on helppo määritellä. Se on 100 tonnin mersu, mutta ajattelua on sen sijaan hankala määritellä. Ja jos me nyt laitamme tähän ajatteluun, vaikka, miten se nyt sanoisi? Jos me laitamme ajatteluun, vaikka, no vittu, vaikka miljoonia, ihan vittu sama. Me kehitetään, mä haluan nyt kertoa sulle totuusetsivä salaisuuden. Kelan toiminnasta. Okei, kerro mulle salaisuus Kelan toiminnasta. No, mä kerron sulle salaisuuden Kelan toiminnasta. Käytännössä sen jälkeen, kun oikeistohallitus oli perseillyt ja sitten vasemmisto astui taas valtaan. Totuusetsivä siinä vaiheessa oli jo menettänyt toivonsa kumpaankin puoleen. Oli silleen, että vittu mitä kusipäin.
Mä luotan vain nimettömän organisaation. Nimetön organisaatio hoitaa mulle 20 tonnia, tai sitten mä en vittu ole yhteistyössä kenenkään kanssa. Niin kun totusetsivä sanoi näin, niin siinä vaiheessa Kelan, kun nimetön organisaatio on yhteydessä myös Kela. Nimetön organisaatio alkoi peukaloida siellä Kelan tilastoja. Ja Kelan tilastot alkoivat vääntymään spiraalinomaisesti sellaiseen putkeen ja sitten siinä putkessa, joka on se uraputki. No ei se ole uraputki, se on Kelaputki. Se on eri asia. Uraputki ei vie sinua minikään. Kelaputki vie sinut taivaaseen. Tartu Kelaputkeen. Kela alettiin peukaloida. Nimetön organisaatio, joka lahjoitti myös totusetsivälle 20 000 euroa, alkoi peukaloida Kelaan ja suunnitteli yhdessä eduskunnan, koska nimettömällä organisaatiolla on näppisä myös eduskunnassa. Nimetön organisaatio alkoi puhua eduskunnan ja Kelan edustajien kanssa ja totesi, että meidän tulee luoda hierarkkinen Kelan järjestelmä. Siinä sitten käytiin erilaisia kokouksia siitä, minkälainen hierarkkinen Kela-järjestelmä tulisi olla. Ja sitten yksi nimettömän organisaation edustajasta heitti, että kun olisi totusetsivä tyyppi, jolle me lahjoitettiin se 20 tonnia. Meidän tulisi luoda sellainen Kela-järjestelmä, joka palkitsisi hyvää käytöstä. Ja sitten hyvää käytökseen voisi esim. Liittyä se, että jos ihmiset elää kuten totuusetsivä, totuudenmukaisesti, ja menevät kohti valoa, niin meidän tulee palkita heitä. Jos he ovat päihteettömiä ja synnittömiä, meidän tulee palkita heitä rahallisesti. Ja sitten tätä kautta me tehdään vitusti bruttokansan tuotetta, ja meistä tulee vitun menestyneitä. Joo, siis Kela siis Kela-järjestelmä siis uudistettiin vai? Joo, sen jälkeen kun totusetsiville annettiin 20 000 euroa ja vasemmisto oli astunut valtaan taas, niin johon totusetsivä ei myöskään luota, niin siinä vaiheessa Kelan järjestelmä muuttui hierarkiseksi. Kela alkoi palkitsemaan niitä, jotka pystyivät todistamaan sen, että heidän käytös on esimerkillistä. He ovat esimerkillisiä Kelan kansalaisia. Ja siinä vaiheessa syntyi uusi valtio Suomen sisään. Uusi valtio Suomen sisään. Oikeesti. Mitä sä selität? Kyllä. Suomen sisään syntyy uusi valtio nimeltä Kela. siis Suomen valtio syntyy uusi valtio nimeltä Kela. Kyllä. Kela on Suomen uusi valtio. Siis mitä sä tarkoitat, saatana? Mä en nyt oikein pysty seuraamaan sua. Siis selitä vähän tarkemmin. Mitä sä meinaat? No mä meinaan sitä, että Suomen sisällä on toinen yhteiskunta. Sen nimi on Kela. Se toimii ihan eri tavalla ja se rahoitetaan sieltä ulkopuolelta käsi. Oikeisto rahoittaa sen Kelan. No ei oikeasti, mutta ne työntekijät ja kaikki muut tyypit, jotka ei kelaa, ne rahoittaa niiden kelaajien kelaamisen. Koska ne kelaajat on siellä päässä ja ne tekijät on siellä käsissä. Niin ymmärrät sen, että ei ne tekijät voi kelata, kun ne ei ole siellä päässä, ne on siellä käsissä. Joo. Meinaat siis sitä, että kun ne tekijät rahoittaa sen Kelan, Niin sitten se kelaa sitten tossa sitten tehty semmoisessa hierarkiseksi ja sitten ne palkitsee niitä, jotka on esimerkillisiä kansalaisia. Joo, ne tekee ihmisistä pyhimyksiä. Joo, toi kuulostaa jo aika hyvinvointivaltiolta. Miksi kaikista sitten ei tulisi Kelan kansalaisia? No se johtuu siitä, että ei kaikki pysty kelaamaan asioita. Se on kuule vitu hankala työ olla kelalainen. No se totta vielä on aika vitun hankala työ olla kelalainen, mutta onko Kela sitten mitään suurempaa tavoitetta silleen niin kuin yhteiskunnan kannalta käytännössä, saatana?
No siis kun mä loin sen, niin tarkoitus oli pitää ne vitun pummit ja ne tyypit, jotka ei halua tehdä töitä, niin jotenkin ruodus ja antaa niille jotain, että ne ei nyt mene ryöstelee niitte 100 000 mersuja sit niitä tyyppiä, joilla on ne 100 000 mersut. Tarkoitushan oli tää. Mut sit siinä tuli se, että me ruvettiin ajattelemaan sit, kun mä olin siellä saatana olin siellä sit niin nimettömässä organisaatiossa. Mulla on yksi jalka siellä, sit mulla on yksi käsi eduskunnassa, sit mulla on yksi hius on sit Kelassa ja tälleen. Niin kun mä sit olin niissä kaikissa paikoissa samaan aikaan, niin siis ruvettiin ajattelemaan sitä, että ei vittu, että noitten kansojen väliin syntyy ihan hirveä kuilu. Mitä me tehdään? Että käytännössä noi kelalaiset, että siinä vaiheessa, kun totuus etsivälle oli annettu se 20 000, ja sitten siinä vaiheessa, kun hän sitten oli duunannut settiänsä ja muuta, ja sit Oli siellä kelapyramidin ylimmässä pisteessä sit siinä vaiheessa käytännössä. Niin kun totuus etsivä oli siinä vaiheessa niin kuin veroleijona, niin hän sitten sieltä sitten alkoi nousee muutamia toisikin tyyppejä. Pakko heittää esimerkkinä, että sellainen tyyppi kuin Satanova on siellä kelapyramidin ylimystössä, ihan selvästi. Sellainen tyyppi kuin Satanova on siellä kelapyramidin ylimystössä. Siellä about totusetsivän leveli. Näitä tyyppejä rupesi kehittyä. Sitten tapahtui se ongelma, että me ruvettiin ajattelemaan sitä, että mitä me tehdään tämän näiden tyyppien kanssa. Se kuilu, mikä on näiden tyyppien ja valtaväestön välissä, on ihan hirveä. Käytännössä nämä tyypit ei pysty edes elättämään itseensä mitenkään, kun nämä vaan kelaa. Että jos näille ei menisi antaa sitä safkaa silleen niin kuin siihen ovelle ja sitä 20 000 silleen, niin enää pysyisi edes hengissä. Mutta ne on aika vitu kovia kelo-asioita. Että me ajateltiin, että vittu, että ne pitää kyllä vittu hengissä. Joten, mutta me ruvettiin ajattelemaan kanssa eduskunnassa sitä, että jos meillä kehittyy tämmöinen väestö, niin mitä me tehdään? Ne on tuolla kaikkien seassa, ne on ihan käytännössä elää ihan eri todellisuudessa niistä, että mitä me tehdään. Ja sitten joku eduskunnasta kysy ylimmiltä kelalaisilta, joihin kuului esimerkiksi Satanova ja totuusetsivä, että mitä meidän tulisi yhteiskuntana tehdä, jotta me pysyisimme hengissä, mutta kuitenkin me pystyisimme kehittämään kelajärjestelmän toimivuutta niin, että valtaväestön kelataso nousisi korkeammaksi, jotta kelapyramiidin ylimmän väestön, kuten totuusetsivä ja Satanova, kelataso ei niin kuin olisi niin korkea, että että siihen syntyisi hirveä kuilu siihen väliin. Niin sit otettiin yhteyt totuusetsivään ja tälleen. Ja sit totuusetsivä siinä sanoi, että no mä voin yrittää. Ja sit siinä vaiheessa, kun totuusetsivä sanoi, että mä voin yrittää, niin eduskunta oli silleen, hyvä, yrittäminen on hyvä, yritä vaan. Ei me osata mitään muuta tehdä kuin yrittää. Joten yritetään. Niin siinä vaiheessa, kun totuusetsivä yritti sitten. Totuusetsivä siinä sitten yritti. Ja hän sitten oli silleen, että nyt kun mä oon täällä kelapyramidin huipulla. Ja mä olen veroleijona. Ja mä olen viidakon kuningas. Niin tässä vaiheessa mä haluan sitten ruveta edistää tätä valtaväestö kelataso, joten miten mä tän teen?
Niin totuusetsivä ajattelu. Joo, niinhän se taisi ajatella, mitä totuusetsivä sitten sen jälkeen teki, kun hän ajatteli tolleen, oli saanut 20 tonnia ja sitten hänellä oli toi tavoite, joka annettiin eduskunnasta, että edistäpä valtaväestön kelatasoa ilman, että niistä tulee kelalaisiin. Hirveä suuri ongelma, koska totuusetsivä siinä vaiheessa oli siellä, että no vittu, että mä ymmärrän sen, että kelalaiset yksinkertaisesti, niin kelalaisilla on potentiaali nousta kelapyramiidin 3-3 tasolle ja silleen, mistä niistä tulee kelamestareita, mut valtaväestöllä se ei ole niin helppoa, kun valtaväestöllä ei ole niin paljon aikaa kelaa ja niillä on kaikkia muut juttuja. Niin sit totuus, että se vaan oli silleen, että no mitä me tehdään, että silleen. Ja mitä totuus, että se sitten siinä vaiheessa teki, saatana? No siinä vaiheessa totuus, että se vaan oli sitten silleen, että mun täytyy tehdä semmosia nauhoitteita. Hän teki ne YouTubeen. Sellaisia nauhoitteita, joissa oli hänen kelaamistaan. Ja niiden tarkoituksena oli se, että totuusetsivä nauhoittaa omat nauhoitteensa kaikkien suomalaisten, jotka katsovat totuusetsivän videoita, niiden päähän, ja tämä edistää heidän kelaamistaan. Ai jaa, joo. Siis meinaat saatana sitä, että totuusetsivä kelas Suomen kansan puolesta vai? Joo, mä meinaan juuri sitä. Totuusetsivä kelas Suomen kansan puolesta, kun ei ne sitä itse osannut tehdä. Joo. Totta, kuulostaa ihan fiksuut. Ihan fiksuut. Miten se sitten sai asennettua ne omat ohjelmansa sitten niihin ihmisiin? Miten se tapahtui? No, sillä oli kaikenlaisia juttuja siinä apun. Se tutki ihan vitusta asioita. Esim. Hypnoosi, esim. Aivopesu, esim. Kultit, esim. Psykologia, esim. Psykedeelit, esim. No, se tutki näitä vitu asioita. Se tutki kaikkea. Sit jossain vaiheessa se tajus, että vittu. Että eihän ne mitään muutenkaan ajattele. Niillä on ihan tyhjä romppu. Joten isketään sinne paskaa sisään, joka on vähän parempaa kuin se, mitä telkkarissa sanotaan, niin kyllä se upgradeaa niiden systeemi siitä. Forsetetaan se saatana niiden sisään. Totuusetsivä siis, meinaat sä sitä, että totuusetsivä otti semmoisen aggressiivisen asenteen siinä, on silleen, että no pakotetaan se niille, että pakotetaan se niiden päiden sisään se softa, että niinkö sä meinaat vai? No totta, vitussa mä meinaan niin. Niinhän se tapahtuu. Totuusetsivä siinä vaiheessa rupesi pakottaa sitä softaa niiden vitun kusipäitten päihin. Miten ne sit suostui siihen? No totuus, että se vaan lupasi niille menestystä, vaikutusvaltaa ja naisia. Niinhän ihmiset saadaan totta kai sun puolelle. Totuus, että se vaan otti vähän niinku näiltä mestaripolitiikoilta nää niiden kusetusvitsit, eli mä annan sulle menestystä, mä annan sulle vaikutusvaltaa, mä annan sulle naisia, ja mä teen susta vitu menestyneen vaikutusvaltaisen diktaattori. Niin totuus, että se vaan otti nää kaikki elementit, eli periaatteessa puhuu saatanan äänellä, ja tätä kautta totuus, että se vaan aivopesi melkein koko Suomen kansan. Joo. Osaatko sanoa, että miten toi Satanova, niin Satanova sitten, niin oliks Satanova, niin kun Satanova oli kans kelapyramiidin huipulla ja silleen, ja ton niinku Satanova oli niinku käytännössä kans kelaamisen mestari, niin oliks hän sit niinku jotenkin mukaan tässä hommassa, että miten tää tapahtui? No joo, mutta Satanova oli siinä mielessä hänellä oli näppisä pelissä tässä hommassa, että kun Satanova on vitun nero, niin Satanova ensinnäkin aivopesi totuusetsivän. Ja sitten kun Satanova oli aivopessyt totuusetsivän, niin totuusetsivä kelasi silleen. En tiedä, kelasko itse vai pistikö Satanova totuusetsivän kelaamaan. Että vittu, että mitä jos aivopesis sitten koko Suomen valtion? Eli periaatteessa
totuusetsivä oli vähän niin kuin sellainen, miten se nyt selittäisi? Totuusetsivä otti sen, mitä Satanova teki, ja teki siitä paremmin. Tai ainakin erilaisen. Joo. Käytännössä oli se, että niinku idean vai, että otettiin se viesti sieltä, se signaali, ja sitten niinku dekryptattiin se, ja sitten lisättiin siihen vähän jotain, ja sitten sen jälkeen heitettiin se jakoa, ja sitten sen jälkeen aivopestiin koko Suomen valtio, ja tarkoituksen oli nostaa Suomen valtaväestön kellotasoa vai? Joo, se meni just niin. Eli käytännössä suunnitelma oli vitun vaikea toteuttaa. Et jos miettii, miten vaikea tehtävä tämä oli, niin se muumien sketsi, se me olemme tulleet tänne suorittamaan vaikea tehtävä, niin jos miettii sitä, niin siihen tehtävään verrattuna, mitä he suorittivat, niin tämä oli, se oli ihan lasten leikkiä. Tämä oli ihan vitusti paljon vaikeampi tehtävä, mutta lopulta tämä onnistui, kun me onnistuimme valloittamaan kaikki Suomen radiokanavat ja saamaan sinne totuusetsivän organisaation luomia hypnoosinauhoja, joilla aivopestiin koko Suomen kansa noudattamaan uusia arvoja, jotka ovat totuus ja menestys. Joo. Kuulostaa vitu hyvältä. Kuulostaa ihan vitu hyvältä. Joo. Saatana, oot sä kyllä aika kaveri, että sulla on näppis kyllä ihan joka paikassa, että sulla on niinku eduskunnassa nimettömässä organisaatiossa, teet sit Satanovan kanssa yhteistyöt kanssa. No joo, olihan multa Satanovan kanssa kans aika paljon yhteistyöt siinä kun se kun mä opetin sille doupleemista, että miten doupletaan ihmisiä, niin siinä mä opetin sitä kyllä. Hän oli mun kanssa kontaktissa kyllä. Joo, se oli kyllä ihan hyvä idea se doupleeminen kyllä silleen, mutta niinku, et sulla on kyllä näppis ihan joka paikassa, mutta sä siis sanot, mitä kun totuusetsivä sit kuitenkin haluis niinku jotain luvata vielä Suomen kansalle, niinku ennen kuin hän niinku poistuu, niin mitä käytännössä hänen pitäisi luvata nyt sitten? No, totuusetsivän tulee luvata Suomen kansalle se, että jos te noudatatte totuusetsivän kaltaista elämää, niin mä kerroin teille, minkälaisen planeetan Jumala loi. Se planeetta, jolla te tällä hetkellä elätte, on saatanan omaama. Saatana omistaa tämän planeetan. Ja ainoa toivo, mitä tällä planeetalla on totuusetsivän kaltaiset ihmiset. Ja Satanavan kaltaiset ihmiset. Joten, kun näitä ihmisiä on, niin ne ovat teidän ainoa toivo. Mutta, kaikista huolimatta, jos te noudatatte totuusetsivän jalanjälkiä, tai Buddhan jalanjälkiä, tai ihan vitu sama, seuratkaa niitä kunnon mestareita, niin kun te kävelette niiden jalanjäljissä, niin loppujen lopuksi, kun te kuolette, niin te pääsette Jumalan planeettaan, jossa on vitusti sinisiä alien tyttöjä. Ja Jumala on siellä yksin niiden kanssa, ja sillä on vitun hauskaa. Se kertoo vitusti tarinoita niille ja sille. Seuratkaa siis totuusetsivän jalanjäljissä. Joo, eli tuommoista mun pitäisi sitten luvata niille. Onko toi totta? No sille ei ole mitään merkitystä, onko se totta. Senhän sä näet sit, kun sä kuolet. Joo, ok. No mut sitähän mä näen sen. Niin, toi oli kyllä ihan mielenkiintoista. Mitä niin, sä sanoit jo sen, että ne, jotka ei seuraa sitä, niin ne joutuu sit maksaa edelleen veroja niille, jotka on veropyramidin huipulla vai? Joo, ne joutuu maksamaan niitä veroja ikuisessa kierteessä, jos ne vaan nussii toisia ja hankkii lapsia ja mersui, niin ei ne tule ikin nousee veropyramidin huipulle, jos ne nousee
veroleijoniksi loppujen lopuksi, niin kyllä te tiedätte. Kyllä te tiedätte. Ei ne pääse Jumalan planeetalle sitten sen jälkeen. Ok. Kuulostaa ihan tota, joltain vitukulttiuskomukselta, mutta mua ei kiinnosta käytännössä paskaakaan. Kiitos saatana, että mä sain keskustella sun kanssa taas tänään tota... oli helvetin hienoa kuulla, että miten saatana oikeasti loi maapallon. Mä ihan uutta tietoa, mä luulin, että maapallo syntyi, tai siis maailmankaikkeus syntyi alkuräjähdyksestä. Ja se, että sä kerroit, että avaruus on oikeasti illuusiota, että käytännössä on vain kaksi planeettaa, on Jumalan planeetta, jossa on sinisiä alientyttöjä ja sitten on maapallo, joka on ihan perseestä. Niin tämähän tekee asioista paljon yksinkertaisempia. No, vitussa tekee asioista paljon yksinkertaisempia, kun ei sille valtaväestölle voi mitään monimutkaista selittää. Tajuus se. No niin, hyvä juttu. Lytättiin se valtaväestö vielä kerran. Kiitos vituisti, että katsoitte mun video, jossa mä potkin ihan kaikkiin päähän. Kiitos.